No niin, hei kaikki mahtavat tyypit. Nyt alkaa Pick a Card-korttitulkinta. Ensimmäinen viesti. Phoenix. Time spent worrying is time spent. Oh my goodness, okei. Okay. Ja aika. Eli ajan kanssa susta muuttuu tällainen Phoenix-lintu. Silloin kun sä päätät lopettaa murehtimasta asioita, niin sitten susta voi tulla tämä uudesti syntynyt Phoenix-lintu, joka nousee sieltä tuhkasta upeana lintuna, sellaisena ihmeenä. Joten vähennä sitä sun stressiä sillä tavalla, että tietoisesti päätät, että mitä ajatuksia sä hyväksyt ja mitä et. Eli käytä sun aika hyvin. Käytä sun aika johonkin, mistä on sun elämälle hyötyä ja sun henkiselle evoluutiolle hyötyä. All right. Ja sitten toinen. Music makes the people come together. Yeah. All right. Focus your attention on what could go right. When you learn to imagine the best case scenario, you get to enjoy the experience twice. Ja possibility, mahdollisuus. Eli kuuntele jotain sun lempimusiikkia ja unelmoi jostakin. Unelmoi, mitä sä toivoisit sun elämässä tapahtuvan. Niin, että sitten kun se oikeasti tapahtuu, niin sä pääset nauttimaan siitä 2 kertaa. Eli unelmoi ja kuuntele musiikkia. Jotain sun lempimusaa. All right. Ja viimeinen viesti. Celebration. Oh yeah. Do you need more time to yourself? Break from thinking too much. A kind encounter with a friend. Your needs matter and it is time to honor them. All right, eli joku on juhlistamassa jotain, menossa tapaamaan ystäviään, menee johonkin juhliin, tosiaan tapaamaan muita ihmisiä. Ehkä uusia tuttavuuksia voi tulla, kun käy uusissa paikoissa esimerkiksi, mutta tosiaan tässä on juhlat on selkeästikin jollakulla tulossa.